Ja täällä Erkki Pohjanheimo ja Ugandan pääkaupunki Kampala. Tervetuloa seuraamaan ensimmäisiä Kultaisen kirahvin laulukilpailuja. Kisat televisioidaan satelliitin välityksellä lähes kaikkiin Afrikan maihin ja Suomeen. Suomen mahdollisuudet täällä näyttävät erittäin hyviltä. And then we have here Finland from North Asia and the duo Horisevan Kurres and old Finnish folk song Look What You Have Done. Now Finland! Tokon Malin ja äskeisen Burkina Fason vahvan esityksen jälkeen onkin vuorossa Suomi. Suomea täällä edustaa duo Arja Koriseva Lasse Norres. Olli Ahvelahden säveltämällä ja Hectorin sanoittamalla kappaleella Kato, minkä teki. Olen juonut olutta oluessa. Kato, minkä teki. Siihen syy vain on alkoholismissa. Kato, minkä teki. Oli Kampala tai Los Angelesi, oli Nairobi tai Längelmävesi, oli Mombasa tai Canberra, kato minkä teki. Thank you Finland and then jury. Suomen kappaleen vastaanotto tuntui katsomossa erittäin hyvältä. Hyvin Arja ja Lasse selvisivät vaikeasta osuudesta. Nyt on tuomariston vuoro antaa pisteet. Ja nyt jännitämme Suomen pisteitä. Tämä on kutkuttava hetki varmasti myös siellä kotikatsomoissa. Ja nyt tulevat Suomen pisteet. 12. 12. Tällä me menemme Kamerunin jälkeen heti 9. Jos 9. sijaa jaettaisiin. Tänään me lähdemme Arjan ja Lassen kanssa syömään, kävelemään rantapulevanteen, katselemaan ostereita ja kaloja ja norsuja